Alright, tervetuloa taas, täällä ollaan Long Darkin parissa. Viime kerralla tosiaan kävi vähän settiin tommosen karhun kanssa, hyppäsi sieltä kimppu yhtäkkiä. Ja nyt me tässä vähän keräilee itteemme. Meillä on aika huonot tilanteet tällä hetkellä. Me pitää varmaan toi MR tosta vetää. Nestetään hirveesti oo. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Missä meidän bedroll menee? Pistäis tosta vähän valoa. Valoa pimeyteen. Tossa meidän bedroll. Olisiko meidän mitään millä syyttää tulta? Onhan meidän tossa vähän. Mut onks meidän niinku mitään puuta tai tommosta? On meidän tossa yks fire, on meidän tää puuta. No jysäytetään tosta joku tommonen tuuli tohon nopee. Meidän pitää varmaan vettä vähän sulattaa. Heitetään sinne meidän fuelit. Joo, toi tonne vaan. Sinne lähti. Survive the outdoors. Joo, heippa. Okei, meillä on nyt 3 tuntia siinä pöhinää. Onks me mitään? No meillä on näitä tämmösiä. Saaks siihen enemmän kuin yhden? Saa, erittäin hienoa. Kuinka monta siihen saa? No 2 saa. Selkeä. Vaikka täällä voidaan pistää kiinni, koska... No ei tietysti ihan hirveesti tuu. 17. Venataan toi tosta. Hetkinen. Kumpi se nyt oli? Unsafe. Something boiled. Hello? Nyt se on valmis, jees. Juodaan siitä vähän vettä. Mites tää? Take it. Okei, mehän voitais tohon tösäyttää jotain. Se on, otan toi. I can barely walk with this much gear. Joo, ihan hieno. Niin me pitää varmaan hetkinen tosta. Cook. Vedetään tuolle pork and beans tosta noin. Saadaan vähän murkinaa tonne pötsiin. Venataan tosta 15 minuuttia. Sit syödään sit tosta. Noni, rupee olla mahassa. Mahassa hienosti murkinaa. Joo. Pistäis toi, eikun toi nyt pois päältä. Toi aamu vissiin sarastaa ihan pikkuhiljaa, niin voidaan nukkua pari tuntia. Ei olla vielä. Olis meillä tossa? Ei mitään. Vai pitäisikö meidän... Itseasiassa, paljon tossa on vielä. Tunti 45. Vedetään vähän lisää vettä tosta. Ei helvetti, mä otin... No juu. Toi. Okei. Okay. Kuinka paljon meillä nyt on vettä? Meillä on 1 litra. Jos me keitettäis vielä 0.5 litraa tosta. Feels like a lot of gear. Hirveä kolina kuuluu tässä. Joo. Tuosta. No nyt siinä on 0.5 litraa. 23 minuuttia. Venataan tossa tunti. Joo. Sitten me varmaan pystytään nukkua tunti. Veikkaa, että rupeaa olemaan aika hyvä pöhinä tuo pihan, näkyy varmaan eteenpäinkin. Seuraava kysymys on, että onko se karhu venäilemässä meitä siellä. Okay. Joo, meidän vaatteet on ihan mutkalla. Tosiaan ne oli ihan paskana kaikki siellä. Niille ei pysty tekemään mitään. Niitä ei pysty korjaamaan, mutta pystyy harvestamaan. Eiks meidän klottia ollut aika paljon? Tää on aika turhaa melkein tuota klottia tuossa harvestaa. Otan nyt muutama.
En miksi sitä leatheria voisi noista kengistä ottaa. Missä ne oli? Ei kai niitä pysty korjaamista, en tiedä. Jos pystyy, niin sit pystyy. Sinne meni. Noistakin sai sitä leatheria. Joo, vettä pitää vetää kohtaas. Mitäs näistä? No, klottia. Katsotaan paljon meillä on tuota klottia. 25, joo, kyllä me voidaan tiputtaa noin. Ihan tos noin, niin emme tätä aikaa. Noin sukat me voitais ehkä korjaa. Ah, hitto, kun meni kyllä meidän hienot vaatteet ihan mutkalle. Toivotaan, että täältä hiton hallista löytyy jotain. Ainakin kengät olisi ihan jees. Tonkin voisi nopeasti korjaa. Vedetään nopeutus välissä vettä vaikka. Noin. Sitten korjataan se. Missä se on tuolla? Kaikki muut saa nyt olla. Noin. 76. Mahtavaa. Feels like 9. Ja pistäis toi hito voi pois tosta. Otetaan toi mukaan. Otetaan tuota charcoali messiin. Sitten mennään vähän tutkimaan. Simple tools. Safe. Okei, ei oo koodi siihen. Sä voit sen löytää jostain täältä. Could end up being useful. Joo. Tuntuu siitä, että voisi olla vähän useful nyt, kun ei oo semmoista enää. Mistäs toi? Vähän tommonen pipo tosta noin. Hyökätään tänne ylös. Joo, täällähän näkee. Täällä on, kuulkaa, metal table. Soodaa löytyy. Täällä on ollut sänkyäkin, missä nukkuu. Sitten yritetään silleen, ettei tiputa tosta noista rakosista. Mä veikkaan, niistä ehkä voi tippua, mutta en tiedä. Ei kokeilla. Mikäs tuolla joku candy bar? Se voitais syödä saman tien. Candy bar. Joo, täällähän on kaiken näköistä. Tommonen dog food. Anna mulle kengät. No joo, tommosikin käy. Tuot löytyy jotain hillittömän hienoa. MRE. Can opera. No voidaan me semmonen ottaa. Housut. What is this? Bandage kelpaa. Starting to weigh me down. Ui juma. Samanlaiset kengät löytyy, mitkä meillä oli rikki. Erittäin näppärää. Jysätetään sen jalkaa. Sitten me löydettiin hanskat. Täällä on jotain uutta. Onks noi on. Ne on rikki kanssa. Noni. I could use this. Joo. Hyvä. Mehän ollaan kohta back in action. Meidän kahvi oli 2 tinin. Mä en ota enempää tällä hetkellä. Joku kirja antaisi olla siellä. Eiks meillä olisi termospullo? Just muisti, että siihen voisi tehdä sitä hiton kahvia sinne termospulloon. Pääseks tänne? Pääsee. Mut onks tää fiksu mennä tänne? Hei, pääsikö täältä sinne katolle ja sit vaan snipais sen hiton karhun sieltä?
kyllä veikkaa, että ei pääse, mutta käydään katsomassa. Täällä on joku äijä lepäilemässä. Mä katson, että sillä ei ollut päätä, mutta se on vähän tolleen nuupahtanut tohon noin. This will come in handy. Joo, wool mittens, wool matches. Meillä on matcheja aika paljon. Mikä siellä ei ole mitään? Siellä ei ole mitään. Mitä me nyt saatiin? Me saatiin toinen pipo. Hanskat. Aika paljon paremmat. Pistetään ne päälle. 23. 84. No en tiedä, jos nää korjais, nää vois ehkä olla paremmat. Mut ne tarvii tota leatheria. Mä ehkä käytän tämän leatherin mieluummin noin kenkiin. Osaanko mä korjaa leather juttuja? Uuskynneliä. Vela vielä kerran. Mehän voidaan sit hanskoista vetää yksi leather meille, jos tarvitaan. Joo, mä ehkä harvestan ne hanskat. Saadaan sieltä yksi tommonen leather. Jep jep. Joo, ei täältä päässyt mihinkään pihalle. Olisi siistiä joku semmonen tosiaan joku parveke tai jotain, mistä vois snipailla sen karhun mutkalle sieltä. Meidän tosiaan tuolla meidän painotilanteelle pitää kyllä jotain keksiä. Tuossa varmaan päästään pihalle, joo. Sitten vaikka tänne lokeroi jotain. Kirja. Toinen can opener sinne. Charcoal on aika paljon tossa. Sulfurit, helvetti. Mä en varmaan niitä tuu ikinä käyttämään. No ei epänä mitään. Taskulamppu. Sille ei tee tyyli mitään muuta kuin silloin, kun se revon tuli juttu. Periaatteessa sen voisi heittää menee. Koska aika harvoin tulee silloin tehty yhtään mitään. Droppataan se tohon. Tulee sitten hakentaa, jos tarvitaan. Ja muistetaan. Okei, energy drink olisi tossa aika runsaat määrät. Hatsetti löytyy herbal tea. Tossa on toi flaski. Jerrycan painaa ihan jäätävät määrät. Noinkin periaatteessa voisi vetää sinne lanterniin, noin lanterpuelit tosta. Jätetään muutama näitä noita pois. Panoksia löytyy vaikka muille jakaa. Scrap metallia. Tuunko mä koskaan käyttää scrap metallia? Mä veikkaan, että en tuu. Pistään kaikki sinne. Spray paint. Aika harvoin varmaan tuun käyttämään. Tiputetaan sekin pois. Tullaan sit hakentaa tosiaan. Sooraa löytyy. Kahvi löytyy. Tinderplakkeja. Water purification tabbe. Ropataan toinen pois. Tai noin pois. Stide löytyy jonkun verran, ne on siinä. No ei tätä kyllä ihan hirveästi tippu, mutta on se alle 40 jo. Alle 40, se on ihan hyvin. Oh, missäs noin? Täällä. Ei, missä mun lanterni menee? Actions. Refuel. On pistä 3 litraa. Ehkä pystynkö pistää tänne? Ei pysty. Aseet on kyllä liikaa. Tuuko mä tätäkään tarvimaan koskaan? No voi olla. Periaatteessa ehkä noita flareja voisi tiputtaa. Jos mä droppaan nää flareet, kun mulla on noita sinisiä flareja 2, niin varmaan ne riittää tossa.
Varmaan, en tiedä. Tuon mä tiputan, en varmaan tule ikinä käyttää sitä. Mätsen, ne nyt ei paljon paina. Tää tosiaan näitä energiajuomia muutama. Pitäisikö tiputtaa yksi? Tiputaan yksi energia johon pois. Vaatteet on kaikki käytössä. Täällä on ruokaa. Tuonne kun olisi tiputtaa, kun se on niin huonossa kunnossa. Mä en uskalle syödä sitä. Voisin ehkä keittää tai jotain, niin voisi olla ihan ok. Mut hei, ollaan jo 36 kilossa. Not bad. Okei, mun nyt vähän jännittää, kun meidän pitää varmaan pihalle mennä ihan pikkusen. Kohta. Taas mun toi kiväri käteen. Ladataan se tossa nopein. Mä halusin ehkä helaa vähän lisää. Se on siinä. Syödään toi MRI tosta loppuun. Tai mitä saada loppuun syötyä sitä. Ei ihan saatu, mutta ihan jees. Nyt on tossa setit täynnä. Nyt periaatteessa, jos haluaisi, niin voisi nukkua tossa vähän se. En ehkä nuku. Ne pitäisi mennä etsiä vähän lisää vaatteita, mutta tää meistä on tutkittu. Ellei sit tuo hallissa jotain. Mentiinkö nopeasti silloin hallista eteenpäin. Voidaan mennä kattoo vielä sen halliin. Oli vähän semmoista sumeat meininkiä silloin nimittäin, kun tultiin sieltä karhukäsittelystä. Tätä olisi paljon puuta hakattuu. Ehkä otan ton lanternin tosta. Nähdään vähän paremmin. Mitä kaikkea täältä löytyy. Tosiaan puuta. Ihan törkeät määrät saisi joo. Granola bar. Kelpaa. Täällä on joku sorkkarauta. Meillä on semmonen jo. En tiedä missä kunnossa meidän sorkkarauta on, mikä meillä on. Voisin voin tehdä semmonen switcheroo, mutta ei nyt tehty. Ottimen riittää. Ja tossa me tultiin sisälle. Kyllä veikkaan, että mennään sieltä yläkerran ovesta pihalle sitten. Mennään. Tää kyllä näyttäisi, että täällä ei kyllä ihan hirveesti mitään näyttäisi olevan. Se kassakaappi mut oli siellä jo. Mitähän hittaa? Mulla mun mielestä mitään koodi ei kyllä oo. Paljon tää painaa? 100 grammaa, otetaan se. Oliks se nyt siinä sitten tää kellari? Tai halli. Siinä on newspaper, mutta en nyt jaksa ottaa. No sit me käytiin toi äijä tuot tutkii. Joo, se oli vissiin siinä. Taas tuo mut charko. Ei, mä oon ottanut sitä. Ei, täällä on joku lappu. Olisiko siinä? Ei oo. Ei ollut siinä mene koodia. Hope I can still eat this. Mun mielestä niissä lapuissa, mitä me löydettiin muutenkin, niin silloin aikaisemmin, niissä ei kyllä mitään koodia ollut. Täälläkään mitään lappuja ollut vissiin. Ei tuolla ole jotkut sukat. That'll come in handy. Nää on semmoset tosta. Oliks tossa muuten jotain laatikoita? Ei.
Ennekään ei ollut mitään. Kirja. Noin me tutkittiin. Joma kirja. Tsekataan tää. Could end up being useful. Missä se kassakaappi muuten se oli? Oliko se täällä? What? Eikö se oli siellä kellarissa aivan siellä? Joo, mistä me löydetään koodi? Olis kiva tietää. Thanks. Okei, on taas tuot kivääri käteen, mutta se muuten tulee yökohtaus. Käydähän nopea tsekkaa tuot pihan, mitä tää tapahtuu. Täällä terroriassa olisi ihan hyvä. Jos näkisi jostain kaukaa. Karhun. Vaan rykäsi siihen muutaman tuodin ja sitten takaisin sisään. I think I can use this. Toi vähän kuulostaa karhut, kun tuota Prya openi. Just semmoista kieltä sieltä. Yökyö tulee tuolta pikkuhiljaa, niin pitää varmaan nukkua tuolta kellarista syksy yö. Voitais mennä tuohon sisälle repi vähän puita. Sillain. Taas ne vaatteet, me löydettiin tosta. Hetkinen väärä tuolta. Tosta. Uusi takki. Windbreaker. 55, 76. Tää kyllä olisi aika kova. Se on waterproof, niin se on aika paljon parempi kuin tuossa toisessa. Se on vaan 55%. Itse asiassa pitää pistää varmaan tohon noin. Noin, ja sit sinne alle pistetään tämä. Niin tää pitää vettä. No kyllä tääkin pitää aika hyvin vettä. No en tiedä, katsotaan tolle. Siis meillä oli sukat. Nekin aika huonossa kunnossa, mutta jos ne korjaa, niin kyllä olisi varmaan paremmin kuin... No ei ne villasukat, kyllähän on hyvät mun mielestä. Eikö nekin on... villasukat kyllä. Korjataan niitä vähän. Katsotaan. Voi pitkän päästä. Nähdäänkö myö mitä? Okei. Okay. Joo, pistää näin. Alkaa. Dropataan noin. Sitten kellariin. Taas toi... Hetkinen. Täälläkin on sitä puuta jossain. Rikkei. Metal self. Tosta saa 30 minuuttia kestää hakkaa puita siitä. Tarvitaanko puuta? No vettä voi sekä sulatella. Eihän tää mitään koodia tarvikaan. Voidaan vaan koodaa. Kooda. Missään se oli? No voi perse, se oli joku tossa 50.
Siinä eka. Toka. Ja kolmas. No ei mitään koodia tarvittu. Hope nobody needs this anymore. Cured wolf belt. Tää jäädä sinne. No joo, olipa turha. Joo, siitä kyllä pystyisi tekemään asioita. Mun varmaan tarvittaisi aika monta niitä, että pystytään tehdä. Tehdä tota jotain siitä niin. Ja heitäis toi bedroll tohon noin. Pistetään toi lanterni kiinni. Sitten vaan nukutaan. 10 tuntia. Kuinka pitkälle päästään yössä? Keskelyötä. Hirveä jana tässä. Missä me vesi on tuo? Ota toi vesi pois. Säästellään nyt limuja. Koska vettä tosiaan saa aina lisää. Syödään toi EMR-kin pois tosta noin. Siellä ei varmaan paljon enää. On se aika paljon. Noin kyllä tosi hyvin noi EMR-t. EMR-t? MR-t. Missäs meidän bedroll tossa? Venataan joku 4 tuntia. Mutta aurinko rupee näkyy tot kohta. Aika nopeasti tippuukin noin kalorit tossa, vaikka pelataan pelikorttia. Okei, jysäytetään toi aamu tonne meille ja sit katsotaan jos... Mitäs meidän tunti vielä menaa? Joo, varmaan ihan hyvänä. Pick up. Tuo vettä tossa me jutussa. No eipä täälläkään vettä, niin vedetään tosta tommonen joku grape soda. Joo, nyt mennään. Mennään sieltä ylhäältä. Sitten toi pois. Pystytään jopa juosta tällä kertaa. Se on ihan hyvin. Toi kivääri tuot käteen. Okei, halutaanko me olla täällä vielä vai halutaanko me lähteä meneen täältä? Me ei kyllä löydetty sitä kätköä viime kerralla. Me etittiin. Nyt jos karhu hyökkää meidän kimppuun, niin me ollaan niin kuoltu. Pääsinkö tuonne katolle? En tiedä. Mennään nyt tänne. Otetaan tossa vähän charcoalia. Okei, täältä löytyis uusi tommonen bedroll. What have we here? Oliks meis yks shirtti paskana? Ei oo, meillä on hyvä täällä. Voidaan droppaa toi. Salt crackers. Niissä on kyllä kaloreita, mun niistä niitä tulee ihan hirveä jana tulee noista. Voitko täällä jättää sen sinne, niin... I could use this. Banditsit voidaan kyllä ottaa, kun niitä aina menee väliin. Matcha ei tarvita. Spray paintia heitettiin äsken menemään. Okei. Täällä ei vissiin muuta sit on. Tossa on toi kirja, mut mä en tiedä, sitä kirjaa ottaa.
Okay, let's go. Vähän kyllä kiinnostelee, missä se on, se karu. Tuolla on susi ainakin. Jännä, kun se viimeksi vaan tuli jo yhtäkkiä jostain nurkan takaa se karhu. Haluaisi silleen pysyä aika lähellä, jotain tommoista niinku sisäänkäyntiä. Tuossa on liukastunut vaara, niin ei mennä sinne. Okei, tossa on toi yksi sisäänkäynti. Täältä tuli viimeksi. Nyt jos tuo meidän selän takana, niin me ollaan niin fucking screwed. Niin se löllerti tonne päin silloin viimeksi, kun me oltiin tässä näin. No ei kyllä näe, mut kyllä se varmasti on täällä jossain. Jos se tänne kertaa on spoonannu ja sillain. Me on vaan lähteä the fuck out of here. Nyt se on sale jossain täällä näin. Mä oon ihan kusesko. Joo, lähetä menee. Antaa se on elää siellä ihan omaa elämäänsä. Mennä tänne elämään. Jos me päästään tätä. My Bernie and Percy Singer. Päästämme pihalle täällä. Pääseekö tosta? Tiiä. Täältä päästä, mutta täällä on susia. Onks tää... Tää... No Jerrykään ois, mutta... Taitaa jäädä sinne. Taitaa jäädä sinne sekään, niin kun meillä on aika paljon tätä... Jerryä tuolla takataskus. Sudet jos tulee kimppuun, niin sen nyt ei haittaa silleen paljon, mutta... Mutta... Ei kyllä sitäkään toivota. Is it food or... Well, that's pretty close. Pitikin mennä sanomaan. Haluanko me pistooli vai kiväri? Susia vastaan. En tiedä, kokeillaan kivääriä. Kupsatiksä? Jumalaata. Eikä antaa alkaa yrisee. Yrisee? Yrisee, you know. Täällä on toinenkin. Joo, I'm sorry, mä menen pois. Tutki ton mökin nosta.
First aid kitti. Could end up being useful. Joo, kaikkia sinne. En tarvi mitään noista. Human jungle. Mitäs se kello on? Pampero. No silta. Joku karhulta näyttävä kivi tossa edessä. Mä luulen, että se on vaan kivi. Tuollakin on jotain. Onko sitä joku luola? Mä oon kuollut karhu. Mitä hittoa? Onko se karhu, mitä mä ammuin, ja se on kuollut sinne? Tää se ois aika kova. Eiks mä ampunut sen 2 ammusta? Ja se on voinut, että se on vuotanut kuiviin kyllä. Sittenhän me voitais mennä ihan niinku kattoo, että me löydettäis meidän mikä se on? Se kätkö? Ai niin hei, tähän loppuun kyllä pistää niinku episode purkkiin, mutta katsotaan sitä, että mistä mä saan? Onks displays joku kieli? Language tuolta. Mistähän suomi? Se ihmiset on halunnut sitä suomen kieltä tähän, niin pistetään suomeksi tää peli. Noin. Joo, mut hei. Jätän tää episode tähän näin. Jatketaan tästä ensi kerralla. Voitais ehkä käydä kattoo, jos se oli se karhu tosiaan toi, mikä me ammuttiin. Tai jotain silloin viime jaksossa. Et se on löllertänyt tohon ja se on kupsahtanut. Että se on taistellut jonkun sudenkin kanssa siinä, niin ja ottanut dunkkuun vähän. Ja sitten se on kuollut siihen, kun mekin ollaan ammuttu sitä. Että jos se olisi se karhu, niin sitten me voitaisiin ihan niinku rauhassa tutkia sitä aluetta, että löydetäänkö se helvetin kätkö sieltä mestoista. Jos et edes niinku löytää mitään siistiä sieltä kätköstä. Kai se voi jotain löytää. Joo. Pistähän tähän kukaan. Save pointti. Nukutaan vaikka tunti. Ja jatketaan tästä ensi kerralla. Joo, oli kyllä aika jännää. Tosiaan, kun 5 tuntia aika ihmeteltiin jossain hiton hallissa ja sit ammuttiin susi ja tultiin tänne. 5/5 actionia tässä pelissä. Mut ei mitään, hei. Kiva katsoa tätä videon. Nähdään taas tosiaan ensi kerralla. Voi olla, että mennään takaisin sinne valaan prosessointijuttu mestaan ja katsotaan, jos löydät tässä kätkö sieltä. Jos se tässä jotain siistiä löytyy, en mä tiedä. Mut joo, hei, kiva kun katsot videon, nähdään taas ensi kerralla ja tästä jatkuu silloin. Moro moro.